katsooko hän vielä ikkunastaan vai nähdäkseen yhden eksyneen? Juokseeko hän vielä meitä vastaan, kun tuhlaajan näkee palavan? Lausuuko hän vielä syytetylle armahdetaan tänään kahleistaan? Antaako hän puhtaat vaatteet ylle, kun syntinen tulee itkien? Sama vanha ristin puu sen, kuinka harhailen. Kutsuuko hän silti minut juhlaan ja tullessaan kotiin uudestaan? Sama vanha ristin puu kaiken ylle kareutuu, risti jäljelle jää. Sama vanha ristin puu kaiken ylle kareutuu, risti vain ei kestä mikään muu. Ei ole muuta pysyvää, jälkemmekin häviää, risti vain jäljelle. Risti vain jäljelle jää. Johanneksen evankeliumista luvusta 4. Ja ensimmäiset 6 jaetta sanoo näin. Jeesus sai tietää fariseusten kuulleen, että hän kokosi ympärilleen enemmän opetuslapsia ja kastoi useampia kuin Johannes. Tosin hän ei itse kastanut, vaan hänen opetuslapsensa. Silloin hän lähti Juudeasta ja siirtyi takaisin Galileaan. Hänen oli kuljettava Samarian kautta. Matkallaan Jeesus tuli Sykar-nimiseen Samarian kaupunkiin. Sen lähellä oli maa-alue,
jonka Jaakob oli antanut pojalleen Joosefille. Ja siellä oli Jaakobin kaivo. Matkasta uupuneena Jeesus istahti kaivolle. Oli keskipäivä, noin 6 tunti. Mä rupesin miettimään, että minkä takia Johannes on kertonut tällaisen yksityiskohdan. Sen lähellä oli maa-alue, jonka Jaakob oli antanut pojalleen Joosefille. Ja siellä oli Jaakobin kaivo. Miten se liittyy meihin täällä? Ja missä ihmiset tämä Sykär on tai Samaria on? Ja sitten siellä on tämä kaivo. Mitä merkitystä tällä kaivolla on? Ja miksi se on niin tärkeää, että Jaakob on kaivannut tämän kaivon? Mutta Raamatussa ei ole mitään turhaa, ei mitään niin kuin ylimääräistä. Niin lähdin tutkimaan tätä asiaa. Ensimmäinen Mooseksen kirja luvussa 12 sanotaan, jakeita 6 ja 7. Abram kulki sulussa Harranista Kanaanin maan halki Sikkemin seudulle, Moren tammelle asti. Siihen aikaan maassa asuivat kananilaiset. Herra ilmestyi Abramille ja sanoi, sinun jälkeläisillesi minä annan tämän maan. Ja Abram rakensi sinne alttarin Herralle, joka oli ilmestynyt hänelle. Sikkem on sama kuin Sykär, sama paikka. Ja siellä Jumalalla oli treffit Abramin kanssa. Jumala oli sanonut aikaisemmin, että lähde omasta maasta ja mennä siihen maahan, jonka minä näytän sinulle. Ja Abraham sitten lähti Kaldean Uurista, eli Iranin eteläpuolelta, ja kulki kohti Harrania, joka on nykyisessä Syyriassa, ja oli siellä jonkun aikaa. Ja sitten Jumala sanoi, että nyt kun sun isä, Terä, on kuollut, niin nyt lähde siihen maahan, jonka mä näytän. Ja hän tuli sitten tänne Sikemiin, eli Uuden testamentin mukaan Sykär-nimiseen kaupunkiin. Ja siellä Jumalalla oli treffit hänen kanssaan. Ja teki lupauksen. No, Abrahamin pojanpoika Jaakob, kun hän palasi luvattuun maahan oltuaan monta vuotta Harranissa veljen pakosalla, niin hän myöskin meni tänne Sikemiin, eli Sykärin, ja siellä hän uhrasi Jumalalle. Eli siellä oli taas tämä treffit Jumalan kanssa. Ja paljon myöhemmin, yli 500 vuotta myöhemmin sitten, Joosua, joka oli valloittanut Israelin kanssa luvatun maan, niin Joosua haastoi Israelin kansan. Samassa paikassa. Joosua 24. Joosua kokosi Sikemiin kaikki Israelin heimot ja kutsui koolle israelilaisten vanhimmat ja päämiehet, tuomarit ja päällysmiehet. Siellä he asuttivat Jumalan eteen ja siellä sitten Joosua haastoi, että päättäkää nytten, ketä te palvelette. Eli tämä oli jälleen Jumalan kohtaaminen, treffit. Ja koko kansa oli siellä. Ja kansa sanoi, että me haluamme seurata Herraa Jumalaa ja noudattaa hänen käskyjään. Eli tämä Sykär oli kohtaamispaikka, merkittävä kohtaamispaikka. Ja nyt Jeesus meni sinne. Yleensä on ajateltu, että Jeesus meni Sykärin sen takia, että se oli lyhyin reitti Juudeasta Galileaan. Mutta kun tarkistin
Johanneksen tekstien pohjalta, että Jeesus ei ollutkaan Jerusalemissa, vaan hän oli Jordanissa, Jordanlaaksossa, jossa hänen opetuslapset kastoivat runsaasti ihmisiä. Niin lyhyin reitti sieltä Jordanlaaksosta Galileaan on kulkea suoraan pohjoiseen Jordanlaaksoa pitkin. Ja siihen tuli yksi päivämatka lisää, kun hän lähti Jordanlaaksosta Syykkariin. Että hän ei lähtenyt Syykkariin, koska se oli lyhyempi matka, vaan hänellä oli treffit. Hänen piti tavata jonkun henkilön. Ja Johannes kirjoittaa 4:7. Eräs samarialainen nainen tuli noutamaan vettä, ja Jeesus sanoi hänelle, anna minun juoda astiastasi. Samarialainen nainen sanoi, sinähän olet juutalainen. Kuinka sinä pyydät juotavaa samarialaiselta naiselta? Ja sitten Johannes selittää, juutalaiset eivät näet ole missään tekemisissä samarialaisten kanssa. Että siinä oli tämmöinen aika raju kulttuurien välinen kiista ja ero. Ja näin en ihmettele, että mitä sä nyt multa tällaista kysyt? Jeesus vastasi, jos tietäisit, minkä lahjan Jumala on antanut, ja ymmärtäisit, kuka sinulta pyytää juotavaa, pyytäisit itse häneltä, ja hän antaisi sinulle elävää vettä. Eikö se ole aika kiehtovat sanat? Jos tietäisit, mitä minulla on sinulle annettavaa, niin sinä saattaisit pyytää minulta. No mitä se on? No Jeesus sanoi elävää vettä. Nainen sanoi, Herra, eihän sinulla ole edes astiaa, ja kaivo on syvä. Jaakobin kaivo oli 24 metriä syvä. Se ei ollut mikään tällainen matala pieni kaivo, vaan se oli erittäin syvä iso kaivo. Mistä sinä lähdevettä ottaisit? Eli tämä Jaakobin kaivo siellä 24 metrin syvyydessä oli lähdevettä, siellä oli lähde. Et kai sinä ole suurempi kuin isämme Jaakob, jolta olemme saaneet tämän kaivon. Hän joi itse tämän kaivon vettä 1750 vuotta sitten. Että tämä on sen verran vanha, luotettava, hyvä kaivo. Mistä sinä saat parempaa vettä? Eikä sulla ole astiakaan. Minkälaista vettä sä nyt tarjoat? Jeesus vastasi hänelle, joka juo tätä vettä, sen tulee uudelleen jano. Mutta joka juo minun antamaani vettä, ei enää koskaan ole janoissaan. Siitä vedestä, jota minä annan, tulee hänessä lähde, joka kumpuaa ikuisen elämän vettä. No fyysisesti mä voin sanoa, että parasta ennen päivät on jo aikoja sitten mennyt ohi. Että mun terveys ei ole enää lähellekään hyvä. Ja ikä on 76+. Mutta vuonna 1949, eli ensi vuonna tulee 70 vuotta, istuin teltassa pienen kylän aukiolla. Ja ympärillä oli valtava määrä ihmisiä, kiinalaisia.
Ja isä siellä saarnasi kiinaksi, jonkun verran mä ymmärsin, mitä isä sanoi, mutta ei se, mitä hän saarnasi, mennyt minuun niin syvälle, vaan se, että Jeesus sanoi minulle, että siinä kun istuin siellä penkissä kiinalaisten ympärillä, seuraa minua. Ja kohta 70 vuotta olen huomannut, että lähdevesi ei ole loppunut kesken. Että se, mitä Jeesus lupasi tällä samarialaiselle naiselle, niin kokemuksen pohjalta voin sanoa, että ei se lopu. Sitä riittää. No, mä ennen sanoi, Herra, anna minulle sitä vettä. Ja silloin minun ei enää tule jano, eikä minun tarvitse käydä täällä veden haussa. Monta selitystä on, että miksi nainen tuli keskellä päivää hakemaan vettä. On hyvin mahdollista, että häneltä oli vain vesi loppunut kotoa. On hyvin mahdollista, että koska hänellä viisi avioliitto oli mennyt karille, niin että hän oli jotenkin koki, että hänet on hylätty ja varmaankin olikin hylätty. Olen kuullut monta selitystä, että tämä nainen oli syntinen nainen. Että kun viisi miestä on ollut ja nyt elää kuudennen miehen kanssa. Mutta sen ajan kulttuurin mukaan naisella ei ollut vaihtoehtoa. Jos mies sanoi, että ala vetää, niin sitten lähdettiin. Eikä ollut mitään mahdollisuutta neuvotella eikä pyytää keneltäkään apua. Mies sanoi, että nyt sä lähdet, niin sitten sitä lähdettiin. Ja viisi miestä oli sanonut, että ala vetää. Ja se oli sillä selvä. Ja mitenkä hän tulee toimeen? Eli mä en lähtisi syyttelemään tätä naista, että hän olisi huonompi kuin joku toinen nainen. Mutta Jeesus sanoi hänelle, mene hakemaan miehesikin tänne. Ei minulla ole miestä, nainen vastasi. Jeesus sanoi, totta puhuit, ei sinulla ole miestä. Viisi miestä sinulla on ollut, ja se, jonka kanssa nyt elät, ei ole sinun miehesi. Siinä puhut totta. Tässä ei ole syytöstä. Tässä vaan todetaan. Tämä on sun elämäntilanne. Ja aika rankka. Äärettömän haavoittavaa. Äärettömän repivää. Ja Jeesus ymmärsi, että tässä on lyöty nainen. Niin nainen sanoi, Herra, minä huomaan, että sinä olet profeetta. Meidän isämme ovat kumartaneet ja rukoilleet Jumalaa tällä vuorella, kun taas te väitätte, että oikea paikka rukoilla on Jerusalemissa. Mikä on tämä vuori? 5. Mooseksen kirja 11 ja 29. Kun Herra teidän Jumalanne on vienyt teidät siihen maahan, jota olette menossa ottamaan haltuunne, tehkää Gerasimin vuoresta siunauksen ja Ebalin vuoresta kirouksen julistamisen paikka. Tämä vuori oli Gerasimin vuori, eli siunauksen julistamisen paikka. Ja samarialainen nainen sanoi, että minä rukoilen täällä. Se syvä Jumal kaipuu, tulee tässä esiin. Minä rukoilen täällä. Te sanotte, että oikea paikka on siellä, mutta täällä minä rukoilen. Jeesus vastasi, usko minua nainen, tulee aika, jolloin ette rukoile isää tällä vuorelle, ettekä Jerusalemissa. Siis Jumala kuulee molemmissa paikoissa. Te kumarratte sellaista, mitä ette tunne, mutta me kumarramme häntä, jonka tunnemme, sillä pelastaja nousee juutalaisten keskuudesta. Tulee aika, ja se on jo nyt,
jolloin kaikki oikeat rukoilijat rukoilevat Isää hengessä ja totuudessa. Sellaisia rukoilijoita Isä tahtoo. Jumala on henki, ja siksi niiden, jotka häntä rukoilevat, tulee rukoilla hengessä ja totuudessa. Miten me rukoilemme oikein? Olin kerran kotikokouksessa ja siellä yksi harras uskovainen sanoi, että minä en uskalla rukoilla äänen, kun te saarnamiehet rukoilette niin hienoilla sanoilla. Ja minä sanoin, minun täytyy pyytää anteeksi, että rukoilen niin hienoilla sanoilla. Jos sinä et uskalla rukoilla, sen takia, että minä esiinnyn hienoilla sanoilla. Ja sitten tämä sisar uskalsi rukoilla. Ja se rukous tuli sydämestä. Se oli aito. Siinä oli turhia sanoja. Ja tällaista rukousta Jumala kaipaa. Ei hienoja fraaseja, lauseita, upeita sanankäänteitä, vaan sydämestä tuleva rukous. Rehellinen, aito, minä puhun sinulle Jumala, kuule minua. Ei hän odota mitään muuta. Nainen sanoi, minä tiedän kyllä, että Messias tulee. Ja nyt Johannes selittää, Messias tarkoittaa Kristusta. Kun hän tulee, hän ilmoittaa meille kaiken. Eli tämä syvä kaipuu, joskus Messias tulee. Joskus minä saan nähdä hänet, joskus saan kokea hänen armon, joskus tulee sellainen vaihe, että minä voin kohdata Messiaan. Ja Jeesus sanoi, minä se olen. Minä se olen. Minä tulin tänne, minulla on treffit sun kanssa. Minä halusin tavata sinut. Siksi mä istun täällä kuumassa auringonpaisteessa. Mä odotin, että sä tulet tänne. Minä se olen minä, joka tässä puhun kanssasi. Juuri silloin tulivat opetuslapset paikalle. Heitä hämmästytti, ettei Jeesus puhui naisen kanssa. Mutta kukaan ei kuitenkaan kysynyt, mitä hän tahtoi ja miksi hän puhui naiselle. Mutta nainen jätti vesiruukkonsa siihen, meni kaupunkiin ja sanoi ihmisille, tulkaa katsomaan, tuolla on mies, joka kertoi minulle kaiken, mitä olen tehnyt. Olisiko hän Messias? Ihmiset lähtivät kaupungista ja tulivat Jeesuksen luo. Sitten mennään jakeeseen 39. Monet tuon Samarian kaupungin asukkaista uskovat Jeesukseen kuultuaan naisen todistavan. Hän kertoi minulle kaiken, mitä olen tehnyt. Huomaatko, Jeesus ei kertonut muille, että mitä tämä nainen on tehnyt. Hän kertoi minulle. Jeesus sanoi minulle, missä minun täytyy tehdä elämässäni korjauksia. Hän ei kerro kaikille muille, että katsokaa, minkälainen tuo Yrjölä on. Hän kohdistaa aina hellät huomautukset, rakastavat huomautukset minulle henkilökohtaisesti. Uskon asia on aina henkilökohtainen asia. Jeesus aina tekee treffit yksilön kanssa. Hän aina kohtaa meidät sellaisina kuin me olemme. Kun samarialaiset tulivat Jeesuksen luo, he pyysivät häntä jäämään kaupunkiin ja hän jäikin sinne 2 päiväksi. Yhä useammat uskoivat Jeesukseen kuultuaan hänen itsensä puhuvan ja he sanoivat naiselle, nyt emme enää usko vain sinun puheesi perusteella. Me olemme nyt itse kuulleet häntä ja tiedämme,
että hän todella on maailman pelastaja. Hän on se Messias. Hän on se, joka teki treffat Abrahamin kanssa 1950 vuotta aikaisemmin. Ja sanoi, että sinun kautta minä siunaan koko maailmaa. Hän on se, joka tänä päivänä haluaa tehdä treffit meidän kanssa. Kohdata meidät sellaisena kuin me olemme. Siis Jeesuksella oli tapaaminen samarialaisen naisen kanssa, vaikka nainen ei sitä tiennyt. Hän lähti kaivolle hakemaan vettä, eikä hänellä ole mitään ajatusta, että hän tapaa Messian siellä. Mutta Jeesus yllätti. Hän oli odottamassa, että juuri tämä nainen tulee. Tämä, joka oli kärsinyt, joka oli haavoittunut, jota oli lyöty, jota oli petetty, joka oli hylätty. Niin Jeesus oli, että tämä nainen tulee. Istui siellä kaivon reunalla ja odotti, että tämä nainen tulee. Jeesus odotti kaivolla naisen tuloa, koska halusi juuri tälle naiselle kertoa, että hän on Messias. Elämässään paljon kärsinyt nainen oli ensimmäinen samarialainen, joka sai tietää, että Jumalan lupaama Messias oli tullut maailmaan. Jeesus tuli maailman yli 2000 vuotta sitten tapaamaan syntisiä. Siitä hän puhui hyvin tarkkaan. En minä ole tullut hurskaita varten, vaan syntisiä varten. Ei hurskaat tarvitse minua, siis oman vanhuskaat. Syntiset tarvitsevat minua. Ei sairaat terveet tarvitse minua, sairaat tarvitsevat minua. Oli se sairaus sitten henkinen, fyysinen, psyykkinen. Niin Jeesus sanoi, että minä olen tullut heitä varten. Hän tuli tapaamaan syntisiä, vapauttamaan heidät synnin vallasta kuolemansa kautta ristillä. Hän ei ole psykiatri, hän ei ole psykoterapeutti, hän ei ole ihmisten mielen liikkeiden asiantuntija, hän on syntistä vapahtaja. Hän on tullut syntisiä varten. Ja jos olet omasta mielestään hurskas, niin kuin tässä vähän Vellu vihjaili yhdessä laulussa, niin ei Jeesus ole tullut sinua varten. Mene omia teitäsi, minä lystäät. Mutta jos koet, että synti painaa, ja koet, että sinä tarvitset Jeesuksen puhdistavaa työtä omassa elämässäsi, niin Jeesus on tullut tapaamaan sinut tänään. Hän tuli epäonnistuneita ihmisiä varten, heikkoja ihmisiä varten. Tyttären poika oli meillä nyt, tuli eilen iltapäivällä ja lähti sitten tänään iltapäivällä yliopiston kokeisiin, pyrki jonnekin, kai se, jos jonnekin sitten pääseekin, tavoitteena on teologian opiskelut. Ja koko eilen iltapäivän ja tämän aamupäivän, sen sijaan, että hän olisi lukenut tenttejä varten, hän halusi puhua Kristuksesta, koska se on se oleellinen hänelle. Kaikki muu on epäoleellista. Tänä päivänä se, mikä on oleellista, on, että Kristus on sovittanut meidän synnit ja hän antaa synnit anteeksi jokaiselle, joka häneltä sitä pyytää. Herra Jeesus Kristus, sinä tunnet meidät läpikotaisin. Mitään meidän elämässä ei ole piilossa, vaan kaikki on sinulle avoin kuin kirja. Mutta kun sinä luet meidän elämämme kirjaa,
Sinä et lue sitä tuomarina, vaan pelastajana. Sinä tarkastele meidän menneisyyttä, että etsit meissä mitä kaikkea epäonnistumisia on saattanut olla, vaan sinä olet täällä, jotta voisit osoittaa rakkautta, armoa, jotta voisit antaa meille meidän synnit anteeksi, antaa meille elävää vettä meidän sydämeemme, meidän sieluumme, meidän koko olemukseemme. Kiitos Jeesus, että kukaan ei ole tullut turhaan tänne, jos hän haluaa sinut tavata, koska sinä olet tullut tänne tapaamaan meitä. Siunaa jokaista, joka on ollut täällä tänä iltana. Anna Pyhän Henkesi kautta sydämeen kaipuu, että saisi löytää sinut vapahtajana. Ja jos on elämässä tullut tehtyä sellaista, mikä on vahingoittanut, sellaista, joka repii siis sielumaailmaa, että sinä olet tullut parantamaan, eheyttämään, antamaan uudet mahdollisuudet. Kiitos, että saan siunata jokaista, joka on täällä. Sinun nimessä. Aamen. Laulan kiitosta kuninkaalle kuninkaiden rukoukseni. Sinä kuulethan, annoit henkesi ristin puolestani kannoit. Kiitos kaikukaan nimes kunniaa. Niin kaipaan tulla sylisi. Olet isäni kaikkeni. Avaan kun tunnen henkesi aivan lähelläin. I will sing your praise. You are King of all creation. I will lift your name. You're the Lord of lords. Came and took my place so that I could live forever. Let me see your face. Jesus, you're my King. Lord, you are everything I have. Know me when I'm sad. Come to me. Hold me so closely in your arms. I know you're never far. Jag vill prisa dig. Du är konungars konung. Jag vill lova dig. Du mitt hjärtas bön. Du har gett ditt liv så att jag får leva evigt. Jesus, här och nu höjer jag ditt namn. Gud, du är allting som jag har. Nu är jag ditt barn, kom till mig. Ge mig nu tröstan i din famn. Ber jag i ditt namn.